Suomessa insinöörin työ on perinteisesti ollut arvostettu ammatti. Se on myös ollut työn saannin kannalta turvallinen ja kohtuullisesti palkattu ammatti. Insinöörien historiasta nousee muutamia ajankohtia, jolloin työn saannissa on ollut vähän vaikeuksia 20-luvulta, 60-70-luvulta, mutta varsinaista insinöörityöttömyydestä ei voida puhua ennen 1990-lukua. 90-luvun alun lama-aikana insinöörityöttömien määrät pomppasi parissa vuodessa alle 1000:sta yli 7000. Ja tämän jälkeen työttömyys on ollut osa myös insinöörikunnan arkea.